Sinnekin ratsastajana ruokaaja Anna-Mari Majakulma. Hessinemi on 6-vuotias työsuunnalle kirjattu ori, joka omaa valtavan liikkukapasiteetin ja liikkuu poikkeuksellisen isosti. Ori on varustettu huipputerveydellä, vankalla luustolla, upealla työmotivaatiolla sekä täyden kympin luonteella. Tavoitteet ovat kouluratsastuksessa erittäin korkealla ja Hessinemi aloittelee kilpailu-uraa. Hevosen omistaa Heidi Silta. Sitten hyvätuulinen ja yhteiskykyinen herrasmies, jolla on täyden kympin luonne. Joustavat laadukkaat liikkeet, estekapasiteettia sekä ajettavuutta. Saanko esitellä? Toisen palkinnon ratsukantakirjauri Lendur Emil ratsastajana Minna Kemppaja. Hyvillä rakenne- ja käyttöpisteillä. Muski on väliltään harvinaisempi voimikko. Se on nuoresta iästään huolimatta oikea gentleman ja korkean työmoraalin omaava koulukatso. Sillä on sijoituksia sekä voittoja aluekasvata. Sillä on 3 voittoa jälkeläisiä, jotka ovat perineet isänsä usean vuoteen. Omistajat ovat Katja Maldaan ja Toni Kirkilahti. Areenalla on myös Savelan Henri, 10-vuotias toisen palkinnon Ori, jolla on 10 jälkeläistä. Ori on kilpailut helppo A-luokkia ja startannut myös vaativaa B-tä. Esteellä se on kilpailut 100 senttimetriin asti. Hemuli on nopea oppimaan uusia asioita ja sillä on lennokkaat liikkeet. Näitä se on kehittänyt myös varsoilleen. Hemuli eli Heppa on aina energinen showmies, rakastaa esiintymistä ja siksi he ovat täällä tänään. Ratsastajana kasvattaja omistaja Elina Sjögren, jolle tämä joulu on elämän hevonen.
kansallisella tasolla voittaen ja sijoittuen kaikissa 3 lajissa omistajansa kanssa. Nykyinen eläkeläinen tekee vielä pitkiä maastoretkiä. Tuomareiden mukaan sillä on irtonaiset, tahdikkaat askellajit, erittäin hieno käynti, joustava ravi ja hyvä laukka. Kevyt ja ylikäs ratsutykin ori, jolla on nesteillä hyvä jalkatekniikka ja suuri kapasiteetti. Ajaus on perittänyt sporttisuutta, monipuolisuutta sekä mutkatonta, palvelevaa ja seurallista luonnetta jälkeläisilleen. Kajauksen esittää tänään sen omistaja Laura Leppäkorpi. Heidän yhteinen taival on kestänyt jo 17 vuotta. Sitten meillä on ryhtiä, raamia, ratsastettavuutta. Upea, hopeahäntäinen toisen palkinnon ratsukantakirja oli Maranello. Ratsastajana on Maija Liavi. Mukana Maranellolla on 3-vuotias jälkeläinen, ruunakiviruusun Elvis. Sen esittäjänä on Laura Tolonen. Nämä 2 orikkaa ovat tammojen käytettävissä Häijään oriaseman kautta. Heihin voi tutustua osastolla B54 Reissin ohjelma-alueen vieressä. Rakastaa liidellä areenalla, joten antakaa reilujen aplodien tulla. Seuranaan hänellä on rautias jämtti mies, tammasi tuleva sulhanen ties. Aikanaan oli ravuri, aajelut ovat hänen ravuri. Tässä orit Marttilasta, jos haluat hevoslasta, ota yhteyttä Elinaan Ylämäen emäntään. Kyllä jämtti on näin, nyt esitystä päin. Ja he ovat Jämtti ja Niina Jokikokko sekä Vihitotti ja Marjo Mettala. Quiero
parhaimmillaan. Tämä Ori on luotettava kumppani niin hääajeluissa kuin metsä- ja peltotöissä. Mielellään se kilpailee kolmastuskentillä ja hyppää myös hyvin. Sukunsa puolesta se sopii hyvin ravi- ja rattialoitukseen. Puro-Teilori asuu Raumalla, Satu ja Kari Koskisen luona ja ottaa kannoja vastaan siellä. Hyvä yleisö, Puro-Teilori ja Kari Koskinen. Juokse sinä hommi, tuo taivas on rintumaa ja taiva on pitkälainen. Eihän se tyttö tytikin tullut, olen poika hurjalla. Sä halusit saada nigga, se pitää olla sallia ja sallia. Still alive, nigga. Hyvä musta meni näki, joka yön kohtaan ne sanoo väki. Se sanoo kuuntele veli nyt, valkoiset ei ole tosissaan, jos et ole rehty. Mä heräsin senä, uusin äänen, sillä lämmin, pakko saada päähän. Kuolemaan ase, valmis lippa, yrittää lähettää barbari takas Afrikkaan. Mut en oo menos backiin, en pidä tele häkki, ja palvali on lääkki. Sun ei tarvi mua enempää, mutta toinen mä oon paha, musta pöntö, en yksi kotikoita. Jos me täytyy, niin on valmis sali yökyy, ei tipu, ei hyötyy, joku mä käyn sossus enkä puuramies. Mulla on jo vaikein duuni Suomessa, mä oon musta mies. Kuka sanoit? Mulla siirtymä duuni, älä usko niin. Sun tarvitse sanoa musta barbari, eikä neger. Mä stadin revittyy lappu, sä halusit saada hyötyä ilman kieltä. Nigga, se pitää olla salli, että salli still alive, nigga. Eli oot sä rikki, jos unelmoit Bentleys, tota pikavippi, still alive, nigga shit. Ei jakka nukkuu, mun päässä tuupäkin kuulis, se sano nigga, aika tehdä duuni. Meen salille repi, et voi levi, Pekka musta pää, mut ei kuuntele hevi. Mun kroppa on taulut ja se paino PC. Pistä musta nykki ilman, jos sä oot peli. Jos et purkaa, sä et oo haittaa.